No niin. Se on tässä kunnossa. Mä tein siinä vähän eilen. Eipä siinä muuta kuin pisti vähän hihnoja ja vaijerit paikkaa ja tuohon kaasuvaijerin ja uuden vetohihnan tonne ja pakoputkeen ja sitä mä vähän hitsasin. Se oli revennyt ja koppa paikoilleen ja vieläkin hihnat. Vähän muutama jousi vaihtaa, mutta en mä niistä videoa ota, kun vaan moottori vaihtaa ja täyshuoltoa, mutta tässä kiristimessä oli tämmönen jousi patentti ja toi on vähän toi pöydän hihna ei mene nyt oikeassa kohtaa, kun oikein jousen kiristys, niin se kääntelee tätä tässä päällä. Keikkuu tää, ei tää pysy jämäkästi, tuossa mun tarvii tehdä tuohon joku patentti. Katsotaan saaks mä lisättyä videon tähän sammaan, jos mä pystyn editoimaan. Tuossa tommonen jousi tulee. Tänne. Kato, käsi edes. Tuohon noin. Alkuperäinen jousi, kiristin jousi. Se on kans tämmönen. Tää nyt kai on se tollainkin toiminut. Pistetään nyt alkuperäinen, kun ei se ollut, kun tää on joustuli. 15 € vai yhteensä. Öljyä ei oo vielä koneessa. Näin tosta. Viksukselta. Otetaan nyt sinne semmoista, mitä sinne kuuluu, eikä bensiiniä tankissa. Ne voidaan nyt lisätä kaikki noin ja katsotaan lähteekö se käyntiin. Tai siis, kyllä se pitäisi, pysyis nyt, kyllähän sen pitäisi lähteä käyntiin. Tonne. Varastointirasva sisällä, tosta noin. Mehukattipullo auki ja nyt on lauantai. Ehtoo. Kello 29. Mitäs tuolla? Kaadetaan tuolta ylimääräistä pois tuonne. Ja siinä on jotain kiitoksia. Varmaan 10-30 sielläkin oli tuossa öljypäniikössä. Taas on selkäkamera. Niin, se taas on kamera myös. Sitä sillain siistisin kans vähän. Pintoja vähän pyykkisin tosta noin. Voi olla, että siinä on niin vähän jotain tommoista CRC VD40 vähän pyykkisin. Se ei oo pysyvä, mut ratkaisu. Puhutaan nyt 10 vuotta vanhasta leikkurista ainakin, niin kyllä ei se uusi enää ole. Moottori jo, hihna. Noi, tästä meni. Tää koko pönttö ei kuitenkaan tänne menee päin. Siis toimitaan. Lop. Oliko tänne 1,4 litrasta? Kuuluu oikeesti. Niin, uudet öljyt. Nähdään siinä. Akku on latauksessa. Tästä on mun jäänyt muovikappale tonne sisälle.
Mutta sä näyttää ne. Saa olla 25. Joo. Pistä sitä 1,5 kun 1,4 sinne kuuluu. Pistä 3 mennään, jos on ilman suoratinta. Noin. Niin, sieltä tosta paperia taas kun sotket. Paper. Noin. Kaikki mennyt vielä sinne, ei suodattimessa varmaan yhtään mitään vielä. No, sinne sitten. Minä yli. Kaadeta bensiiniä, mulla sattuu olemaan. Tää on. Tää litru sen verran, vaan ainakin et saa. Pitäis lähteä käyntiin. Mikä on roskaa pohjalla. No ei nyt kauheasti. Vähän edes käymään niin. Näette, se käy. Stakku. Ai niin, täällä pistin startin johdon, liittimen ja maajohdon. Muuta en. Ja se polttoainelinjan letkun tietysti niin. Sitten pistin, että muuta en oo kytkenyt. Vähän ruuve, mitä nyt tuo muutama neljällä pultillahan tää moottori tässä kiinni on. Noin. Sinne. Siihen kiinni. Hän ei tullut väliin mitään muuta, ei. Usse. No ei sillä merkitystä, kun mun pätää tässä. Noin päin se virta siellä toimii. Tosta 10. Pistettä ja ampain pois sitten se räpsähtäisi. Sitten on rikkaa. Jää. Osa. Noin. Katsotaan, sanooko se vittu. Se on muuten johto meni. Toi musta. Otetaan tosta joku toinen kympin avain, että se kertoo.
2 osaa on 10. Saattaa kyllä kiinni. Noin. Hattu päällä. No niin. Öljyä on, bensaa on. Jos se lähtee imeelle. On siellä sen verran. Pitäis hörpätä. Naksahtaa ainakin. Taas sieltä toi. On se, ei sieltä toi. Ihna toh. Tai ainakin toi yksi puoli toi. Tuleeko se? Niin. Mikäs se nyt? Miten paljon sulaa? Miksi se polttaa sulakkeita, en tiedä. Ei ole kuumana. Ai niin. Tehdään laittomuuksia. Se on toi vielä käytössä toi. Penkin tunnistin näillä. Minkälainen? Näinhän ei saa ikinä tehdä muuta. Ei nyt tästä liiku mihinkään. Ei. Mitä mä saan sen? Oi! Tappaa tuohon painoon niin paljon päälle pysymään. Mitä mä pistän sinne? Öljypurkki. Ois toi paino. Naksattaako se? Ei. Ei riitä. Tää on tää kontenttia. Ei tossa. Kesätyöntekijä parikymmentä kiloa vai? No niin. Siinä se pyrskyttää. Rasvat pallaa pois näemmä.
Äläs mitä pauselle laiteta tuo. Hehe. Ja sammu avaimesta. Siellä on ylämerkissä. Näeks teisen? Kyllä teisen sieltä näette. Noin. Semmonen. Oli. No en mä voi sanoa. Mennään tänne näin. Vois sitä sanoa nyt täyshuolto. Tai no kyllä aika vois sitä sanoa täyshuollosta moottori vaihtaa, mut. Sinne tulee uudet hihnat. Kaikki hihnat, sit noin muutama kiristinjousi ja vaakerit ja no teräpukit kun vielä vaihtais niin jos aika lailla ei nyt voi uusi sanoa, mutta sanotaan lähes tulkoon. Uudet teräpukit on, mutta mä pyörittelin niin ne ei vielä rohise niin pahasti, et ei kannata vielä vaihtaa, että kun ei menee eikä ole väljyyttä eikä mitään, mutta menee vielä jonkun aikaa. Vaihdetaan sitten vasta kun on oikein rikki. Mut. Katsotaan saaks mä tästä. Tämmönen pätkä. Sitten puretaan moottori erillisessä videossa. Ja tähän lisätään tähän videoon vielä varmaankin. Tai siis lisään kun mä leikkaan nurmikkoa tällä vähän niin. Siinä näkee ainakin, että toimii. Mut hyvää lauantaita, se on juhannus ensi viikolla. Muista tykätä, kommentoida ja tilaa kanava. Sitten kun mä saan 1000 ihmistä seurantaan, niin mä voin tienata tällä. En mitään isoja summia. Eikä varmaan ikinä tule 1000 tilaajaa, mutta yritetään saada tästä Loimaan kovin YouTube-kanava. No niin. Ruohonleikkuri lisää. Ne kuluu holkki. Katsotaan. Tuossa olikin videossa se. Tässä tuonne väliä. Nyt kun mä tein tämmösen. Ei oo väliä enää. En tiedä kun. Pitäis nyt ehkä toimia. Katsotaan. Tuliko tästä hyvää?
Toimii! Nurmikko päässyt vähän pitkäksi, niin jää tommosta hörlättä tohon. Eipä se haittaa. Seuraavaksi puretaan moottori. Ei tää vähän sauttaa nämä. Sieltä tulee raasva pallaa pois jostain pakoputkesta tai jostain. Niin. Mut. Ai niin, mahdanko mä pistää noihin pakoputkiklemmarin. Tohon jotain rasvaa, mut. Semmonen. Tykkää. Kommentoi. Tilaa. Tämmönen. Tällä kertaa. Se on valmis. Ai niin. Tuolla ei näkyykö se tuolla. Tonne sorvasin alumiinisen tommosen kikkareen. Tonne pistin uuden holkin väliin. Tuolla on toi jousi. Sitten siellä takapäässä on toisen. Tonne koppaan tuli se uusi jousi kans, niin mä koitan pistää tähän ennen ja jälkeen kuvat. Miltä tää näytti. Kiitos.